seinä oli vähän sellainen, että se oli kauheata tulla sun hylkäämäksi. Ensinnäkin, että se jäi yksin. Ja sitten olisi vielä pitänyt jotain tehdä, niin se oli silleen tiukka paikka. Se on varmaan semmoista. Joo, mutta ei muutenhan se meni niinku koko testi silleen heittämällä läpi, että ei se ollut mitään vaikeuksia. Toi oli aika jännä toi kelkka, että se ei niinku oikeastaan mitenkään halunnut. Ne vedettiin, niin se oli vaan silleen, että EVVK, että ei. No mutta katsotaan täällä lomakkeella, niin ensimmäinen kohta on toimintakyky, eli just toi kelkka. Ja pimeä huone on ne erikoiskokeet. Pimeässä ei tule mitään uhkaa ja kelkalla sitten on uhka mukana. Ja kelkkahan on tosi mallikelpoinen suoritus, ei sitä millään tavalla pelkää, kun sitä vedetään. Ja sitten kun se pysähtyy, niin se menee sitten heti kattoon ja sitten se heti nollaa sen kyllä. Pimeässä se kulkee ihan hyvin. Vähän kopistellaan. Siellä toi sateenvarjo ei ihan onnistunut nappiin, niin halutaan varmistua vähän sitä kovuuskautta pehmeysjutusta ja kolistellaan. Ne sitä vähän jarruttaa sen matkaa. Sitten kun se siitä pääsee yli ja sitten kun se saa hajun, niin sittenhän se menee siellä turboahdet jäljistä pitkään hakee. Ja käy siinä todellakin ihan lähellä. Ja ei millään niin paikallista, mutta hyvin se sielläkin silleen toimii ja liikkuu eikä jupita pitkään. Vähän ehkä olisi näihin molempiin hyökkäyksiin toivottaisiin semmoista vääntöä ehkä vähän lisää, mutta kyllä tälläkin näytöllä on +1A kohtuullinen.